Hello kanalit ja YouTube. Tai no noi on kyllä viireäisiä. Ne on söpömpiä. Ja katon nyt kuinka syötte ne on. Katon nyt. Ootteks te söpöjä? Miksi te kaikki änkäilette? Kattokaa, nakki. Mato. Hei sinä. Ja kaikki siinä. Olette kuin pikkusia siskoja, jotka änkeilee. Niin, kuka on mitään vitsiä? Päästä pois! Päästä pois! Päästä pois! Päästä pois! Päästä pois mut täältä! Päästä pois! Okei. No niin, lampaat! Mee! Mitä sä teet? Ei kiinnosta. Mee! Kot! Mä en tiedä miten te ääntelette viireiset. Hello, it's me. Hello, it's me. Tuolla. Oh my god. Ammo käde. Sarnope. Sä olet kaikista puittoihin ihminen. No. Bye viirijät ja bye YouTube. Nimittäin nähdään seuraavassa videossa. Käykää ihmeessä tilaa kanava, koska se merkitsee mulle tosi paljon. Ja juu. Käykää myös painaa laikkiin. Moikka!